No niin, arvoisat katsojat, tässä on mulla paketti. Tämä on tullut Vinegar Syndromelta ja tää on viime Halloween paketti, eli Halloween 2025 paketti, eli mä kuulun Vinegar Syndromeen näihin tilaajiin, eli subscriberiin, ja siellä on se juttu, että kun sä kerran vuodessa sä maksat sen hirveän tonnin hinnan, niin joka kuukausi sitten, paitsi kesällä ja onko se nyt joulukuussa, niin ei tuu siitä pakettia. Niin tän avasin silloin Videotalkissa. Eli se on mun englanninkielinen kanava, pistä kanava tilaukseen ehdottomasti, siellä näet sen heti etukäteen, mutta silloin mä vaan avasin ja näytin mitä siellä on. Mä en oo silloin läheskään katsonut niitä kaikkia, mutta nyt mä ajattelin tehdä semmoisen poikkeuksen, että mä jopa suomen kielellä sitten kääntän boksin läpi ja nyt mä oon katsonut ne kaikki, joten mulla on vielä mielipidekin joka elokuvasta sitten, että ei tää ihan vailla mitään perustaa tämä videon aihe kyllä oo ja ajattelin vähän levittää samalla sitten tämmöstä niinku Vinegar Syndrome tietoutta, että mitä se on. No mitä se on? Vinegar Syndrome on semmonen amerikkalainen leffayhtiö, eli ne tekee semmoista restauraatiotyötä, että ne hakee jostain naftaliinista, jostain niin kuin ruostuneista filmikannuista sitten filmikeloja ja restauroi niitä sitten ja pistää niitä Blu-ray 4K-levyille. Ja nehän on pitkän linjan firma ollut, että onko se nyt 11 vuotta ollut toiminnassa ja aloitti aikuisviihteillä toi ja nyt sitten on edennyt kaikennäköisiin roskafilmeihin. Onhan ne nyt pistänyt paljon mainstreamiakin nyt, kun ne on isontunut, niin pistänyt paljon tämmöistä niin kuin yleisempääkin kamaa kyllä sitten, mutta kyllä ne mun mielestä hienoa työtä tekee ja aina se, minkä takia mä jaksan puhua siitä, on se, että välillä niitä tulee niin kummallisia settejä kyllä, että niin kuin ei voisi kuvitellakaan, että joku pistää semmoisen Blu-raylle tai 4K:lle. Joo, mutta en mä tietenkään siis niin kuin voi sanoa, että nämä on jokaiselle, että kaikille sopivia elokuvia, ei todellakaan, että niin kuin yleensä semmoinen henkilö, joka tykkää Vinegar Syndromeista, niin täytyy olla jossain määrin roska-elokuvan ystävää ja täytyy jossain määrin olla myös kulttielokuvan ystävää ja mielenkiintoa siis kaikkea tämmöistä kummallista kohtaan, niin kun nämä ehdot kun täyttyy, niin varmaan voi olla, että nämä jotkut saattaa jopa kolahtaa. Mutta nyt siis mennään katsomaan, mitä tässä laatikossa on sitten ja ensimmäisenä otetaan tästä tämä Frisbee, eli minkä takia täällä on Frisbee? Tämä on siis Vinegar Syndrome Frisbee. Niin tää oli, kato, kun niillä on tapana tehdä niinku aprillipäivän piloja. Että maksaa 20, että tilaat tästä aprillipäivän leffa, että me lähdetään tänne sitten niin kuin siinä just Halloweenin paketissa sitten, ja sitä ei ole mitenkään ilmoitettu, että mitä se on. Se on aina joku vihje, että tässä tapauksessa oli just, että niin kuin Frisbeeseen liittyvä joku juttu. Ja no tää on siis ihan perus, niinku tämmönen, miksi mun piti sanoa perus Hitleri. Siis mä olin sanomassa perus Hitleri, mutta tarkoitin perus Frisbee. Niin ja se liittyy tähän elokuvaan, eli tää on näitä, mikä tää nyt oli, tää Rick Sloanin elokuvia. Eli tässä on 2 elokuvaa, Good Guys Don't ja sitten Babe Watch sitten, että ja mä en oikeastaan tiedä, miten tää Frisbee liittyy. Heitettiinkö kummassakaan elokuvassa muuten edes Frisbee? Tietysti tässä Babe Watchissa ollaan rannalla. Mahdollista on, että siellä joku heitti, mutta siis tää on just tämmöistä höttö diibadaaba elokuvaa, että niinku, voi olla, että niinku, mä katselin nämä molemmat, mä katselin nämä tuosta juoksumaton päältä, eli mä oon todellakin katsonut niitä, mutta ihan hyvin on voinut olla, että mä oon niinku miettinyt jotain ihan muuta, ja siis nämä on niin turhanpäiväisiä elokuvia, että niinku, on ihan hyvin voinut mennä ohikin joku Frisbee-kisa tai joku semmoinen, mutta niinku, pointti on se, että tässä ei ketään tapettu Frisbeellä. Vaikka mun mielestä niissä jossain mainoslauseella niin luvattiin, että Frisbee throwing, en mä muista mikä siinä oli. Joku semmoinen mainoslause kuitenkin. No kyllä tähän on, Frisbee on niin kuin näköjään tässä, nyt vasta huomasin, että tässä kannessa on toi Babe Watchin päällä lukee, tai on toi Frisbeen kuva siinä, mutta joo. Aika pretty thin näin sanotusti, että tää on niin kuin ihan joku tämmönen, tiiäksä, 50 sentin Frisbee varmaan, ja sitten niin kuin näitä leffoja. Viime aprillipäivänä oli tää Side Roads, eli tää DiCaprio slipcoveri, eli tähän sai itse piirtää oman slipcoverin, ja tässähän on Jeff Speakmanin ensimmäinen elokuva. Eli sieltä on hienot himonussi ja viikset sitten. En ole siis piirtänyt itse mitään
kantta tohon, koska aion niin vaalia tätä keräilyarvoa siinä. Ei nyt mikään erikoinen filmi, mutta hauska kuriositeetti sitten. Tää piti sanoa tässä vaiheessa. Mutta entäs nyt sitten itse elokuvat? Good Guys Don't. Tää oli vähän tämmönen Thelma ja Louista tyylinen niin kuin, tämmönen road movie, missä tämmönen muija sitten niin kuin, tiettyjen kommellusten jälkeen sitten sitä syytetään murhasta ja sitten semmonen strippari, joka oli muuten sama kuin yksi niistä muijista, mikä oli tuossa Vice Squadissa jossain. Tämä on siis sama ohjaaja kuin Vice Squad 1-6, joista tykkäsin tosi paljon. Isotissinen muija, näyttää tissit kyllä. Don't worry, tässä molemmista filmeissä oli paljon enemmän tissejä kuin Vice Squadissa, että se pistetään tää nyt heti alta pois. Niin, tässä tulee vähän tämmönen, nämä kaksi tää strippari ja sitten se syytön muija, ne lähtee niinku road tripille, vähän niinku Thelma ja Louisin tapaa. Paljon parempi kuin mikä tahansa sai Vice Squad-elokuvaa. Tässä oli ihan jotain lämminhenkisiäkin kohtauksia, mutta kyllä nämä nyt on vähän semmoista kitkutusta. Aina nämä Rick Sloanen filmit, että ne aina kestää sen 90 minuuttia. Että ne on venyttämällä venyttänyt siihen, että niinku se 90 minuuttia tulee täyteen. Ja vähän musta tuntuu tälläkin kertaa, että näin oli tapahtunut kyllä. Mutta niinku siis ihan Stanley Kubrick-tason mestariteos tämä on verrattuna mihinkään Vice Squadin elokuviin kyllä, että tää on niin kuin aidosti niin kuin eteenpäin menevä juoni, missä on alku, keskikohta ja loppu, että samaa en voi sanoa välttämättä Vice Squadista. Ja on hyvän näköinen. Niin, tässä oli joku kummallinen juttu, tää hei, tää onneksi muistin sanoa tämän, mutta siis Julia Parton näyttelee, tää on tää isotissinen stripparimuja, mikä näyttää siis tissit, niin se on toi Dolly Partonin serkku. Se serkun tytär tai joku semmoinen, jotain sukua se oli, mutta muistakaa nimi, Julia Parton sitten, joo. Joo, että ehdottomasti niin pisteet nousee näistä asioista kyllä, että annoinko mä nyt peräti joku 2,5 tähteä tälle, että tää oli yllättävän refreshing tää Good Guys Don't. Sitten katselin tän Babe Watch-elokuvan sitten kyllä, että no, tää oli vähän niinku Vice Squad sitten tuolla niinku uimarannalla, että siellä joukko porukkaa, joka niinku haluaa kouluttaa itsensä Baywatcheiksi sitten ja erilaisia kisoja järjestetään siinä sitten ja erilaisia kommelluksia tapahtuu. Tämän tarinan sydämessä oli kaksi nuorta muijaa, jotka on ne vähän niin kuin päähenkilöt. Siinä on ihan sympiksiä tyyppejä, aika söpöjä ja siis sellainen niin kuin, siis mukavan tuntuisia, hauskan tuntuisia, eikä sellainen niin kuin ärsyttäviä niin kuin useimmat ihmiset tuossa Vice Squad-elokuvissa sitten. Joo, en mä kyllä voi sanoa, että mä nauroin kertaakaan tästä. Se on niin tyhmää ja dorkaa huumoria. Siis se on niinku, just tää niinku sama vaivaa kuin Vice Squadia. Siis semmonen niinku, teeksä lastenohjelmataso huumori, eikä mitään niinku vitsejä kauhean hyvin rakennettu. Siis niinku joku asia vaan on tyhmästi, niin se pitäisi olla sitten hauskaa. Joo, ei tää ollut kyllä niin hyvä, vaikka oli tässäkin alastomuutta kyllä, mutta niinku Kyllä tämä huonompi oli varmasti tämä Babe Watch. Ja tätä ei pidä sekoittaa saman nimiseen aikuisviihde-elokuvaan sitten, joka about samoihin aikoihin tuli sitten. Molemmat on tullut siinä 90-luvun alkupäässä näistä elokuvista, se unohtui vielä mainita. Ja tosiaan molemmat oli Rick Sloanen ohjaamia kyllä joo. Se oli semmonen aprillipäivän pilailuvideo. Olipa kiva kun sain ei varmaan tule kyllä koskaan enää katsottua, mutta hei, se ei pelaa joka pelkää, eli kannattaa kyllä, mä aina otan aina kannattaa ottaa kyllä noi tommoset aprillipäivän palkinnot sitten. Mutta, tai palkinnot, vaan aina kannattaa kyllä ottaa nämä aprillipäivän tarjoukset haltuun, että sitä ei ikinä tiedä mitä saa. Hei, sitten on tää The Man Who Could Cheat Death, ja tässähän on aivan sairaan siisti tää tämmönen keskeltä halkeava Special Edition kansi. Ja täällähän on saakeli 4K Ultra HD sitten sisällä. Ja tää on Hammerin, onks tää nyt toinen elokuva sitten heti Frankensteinin jälkeen sitten, että vähän samaa rakoa tää elokuva yrittää sitten niin kuin iskeä sitten. Eli tässä on tämmönen äijä, joka on kaverinsa kanssa keksinyt 100 vuotta sitten semmoisen jonkun iän pidennysseerumia ja sitä se joutuu sitten snippailemaan aina välillä niin kuin 6 tunnin välein ja jos ei se sitä saa sitä annostusta, niin sit sitä muuttuu semmoinen vihreänaamaren monsteri, joka murhaa sitten ihmisiä. Pari muijaa tässä kuolee sitten ja tää on tämmönen tyypillinen monsteritarina, niin kuin, vähän niin kuin Dr. Jekyll ja Mr. Hyde tyylinen tarina ja
Tää sijoittuu Pariisiin, vaikka oikeasti nyt varmaan on kuvattu Lontoossa tai jossain siellä Pinewoodin studiolla, mutta tässä on tämmöistä niinku tiettyä Hammer-elokuvan charmia. Tää on tällainen niinku, kuitenkin niinku hienon värinen elokuva, Technicolor-väri, jos en ihan väärin muista, ja hienot tämmöiset Victorian ajan tämmöiset puvustukset ja lavastukset, ja tää pääosan esittäjä äijä, jota en nyt muista nimeltä tässä, Anthony Driffing, niinkö? Niin se oli aika hyvä tässä pääosan roolissa, ja kyllähän tässä nähdään myös Christopher Lee sitten siinä. Se oli se joku sen kaveri, joka piti auttaa siinä leikkauksessa. Se oli joku ihmeellinen englanninkielinen termi, joku lääketieteellinen termi, joku ihme bladder, mikä niiden piti vaihtaa, mutta nyt unohdan mikä sen termin nimi oli. Ja Terence Fisher on ohjannut tänne, eli sama äijä, joka ohjasi sen Frankensteinin, oliko se sitten vuotta aikaisemmin sitten. Joo, tää on 59, niin Frankensteinin muistaakseni tuli 58. Ja tää on muuten hauska, että tää perustuu näytelmään, joka on kirjoittanut Barry Lyndon. Onkohan se nyt sama äijä, mikä on sitten toi Kubrickin filmi, mistä Kubrickin filmi kertoo sitten. Sitten on tietysti vihko. Mikään ei ole mitään ilman vihkoa, ja siinä se on. En ole todellakaan lukenut, mutta kyllä siellä tämmönen face on sitten. Tämmönen joku zombie face, mikä on siis se lopusta sitten, kun se... Joo, en viitti spoilata. Ihan ok filmi, mutta niinku verrattuna Frankensteiniin selvästi vähän niinku semmonen ehkä tavanomaisempi elokuva ja aika tämmönen niinku vähän hidastempoinen kyllä. Eikä nyt muista Frankensteinikaan mikään, niinku, mikään aktionpommi kyllä on, mutta niinku, siinä sentään on se juoni, mikä mielenkiintoisesti etenee tiettyyn suuntaan koko ajan, mutta tässä vähän oli semmoista, niinku, ihmiset istuvat sohvilla ja keskustelevat asioista ja sitten on niinku, okei, mihinkään tää niinku menee. Se pitää mainita semmonen hieno bonus tässä, että tässä lukee, että Vinegar Syndrome is thrilled to present Man Who Could Cheat Death Fully Uncut. Eli ne oli jostain kaivannut jonkun täysin leikkaamattoman versio. Tässä oli toinenkin versio, joku Nude International version, ei kun Continental version. Mutta mä en kattonut sitä, mä en ole ihan varma mitä eroa siinä kyllä on sitten siihen tähän Uncut-versioniin, mutta tässä kyllä oli sitten myös vaihtoehtoinen sensuroitu loppu oli mukana. Muistaakseni se oli se eri vaan, että se palaminen oli lyhennetty siinä sitten tässä Sensoret-versiossa sitten. Hirveä määrä ekstroja kyllä ja hyviä näitä tuttuja haastatteluita. Oliko tässä Kim Newman ja mitä kaikkea. Kyllä ja nää katselin kyllä kaikkea, tai oikeastaan kuuntelin. Mulla on sillä lailla tapana noita ekstroja käsitellä, että kun mä oon etätöissä, niin siis mä pistän ihan vaan tai siis ekstrat pyöriin ja mulla on yleensä korvakuulokkeet, että mä voin mennä tuohon keittiöön ja tällään kuulla siitä ihan hyvin sitten, mitä siinä puhutaan. Niin sillä lailla niin kun säästyy aikaa, että siis muuten ei välttämättä olisi aikaa niin kun katsella niinku tossakin oli varmasti niin kuin pari tuntia erilaisia haastatteluja, niin muuten ei varmaan olisi kyllä aikaa niitä katsoa, eli tuolla vähän niin kuin cheattaa siinä. Joo, ei nyt mikään mun mielestä paras elokuva, ei Hammerin paras elokuva eikä näin, mutta oli ihan kiva kuriositeetti nähdä tämä elokuva ja myöskin tämä julkaisu on mun mielestä sairaan siistiä. Kuvanlaatu oli todella hyvä, joten ei ole mikään huono hankinta se kyllä sitten. Joo. Sitten oli vähän Argentoa sitten, eli Sleepless, eli Non So Honno sitten. Non So Honno, eli tää oli muistaakseni 2001 vuoden elokuva, ja tässä näyttelee kukapa muukaan kuin Max von Sydow. Max von Sydow, eli se on semmoinen vanhempi etsivä, joka on eläkkeellä ja kytät tulee kysyä sitä neuvoa, että saakeli se murhaaja, ketä sä jäljitit silloin 80-luvulla, niin nyt on samanlainen murhaaja tullut takaisin. Ja sitten Max von Sydow sitten sen yhden murhatun naisen pojan kanssa alkaa sitten yhdessä tuumiin sitten vähän niin kuin sivutyönä selvittää tätä, että kuka se voisi olla ja nivon johtolankoja yhteen ja tällä. Hyvin tämmönen Argento-tyylinen juoni ja tää on oikeastaan se filmilaji, mitä mun mielestä Argento on ainakin tehnyt parhaimmilla tai parhaiten tunnettu tämmöisestä niin kuin giallo-tyylistä tarinan kuljetuksesta ja niin kuin mysteeri hetkistä ja tietysti verisistä murhista. Tässä oli monta aika brutaalia kohtausta. Tulee mieleen ekana se, kun se yhden muija
suuhu hakattiin lapiolla, tiedätkö, sillä että se oikein niinku, tiedätkö, tekopää hytisi siinä ja sitten yhden muijan pää lyötiin seinään, niitä hampaat lensi irti ja kaikkea tommoista. Ja puukotettiin, oliko se niitä käsi lensi irti, kun sitä yhtä muijaa puukotettiin. Sormet tai käsi lensi irti sitten. Nyt en nyt kirjannut ylös, että mikä nämä raakuudet oli, mutta on tässä yllättävän monta murhaa ja tää on yllättävän hyvä elokuva. Siis siinä mielessä niin kuin Dario Argenton 2000-luvun tuotokseksi. Ja se tekee tosi paljon, että se on tämmönen niminäyttelijä on tärkeässä roolissa. Max von Sydow, se hallitsee ruutua tässä kyllä ihan varmasti. Ihan alusta loppuun, tai siihen asti kun hän on tässä elokuvassa, ilman mitään spoilereita sitten kyllä. Ja siis ei vittu, siis se loppu oli niin tyhmää. Mä en halua spoilata sitä, mutta se kun se murhaajan motiivi paljastuu siitä ja kuka se oikeasti on, niin siis se on niin epäuskottava, että ei mitään järkeä. Mutta tavallaan toikin on niinku semmonen yksi Argento-elokuvien suola sitten kyllä. Mut ei tää nyt kyllä missään nimessä, tiedätkö, mun Argento-suosikkeja oo kyllä. Ja jotenkin musta tuntuu, että tällä niin 2000-luvulla siis tää mies, joka oli nimenomaan tunnettu silloin 70-80-luvulla niin huikeasta visuaalisuudesta, niin esimerkiksi tääkin elokuva tuntuu siltä, että ei se syrjitä. Mä en muista, että tässä oli mitään niin kuin kamerakikkailua, vaan siis se on kuvattu niin kuin, ihan niin kuin TV-sarjaa kattelis, että ei todellakaan voisi uskoa, että se on Argento-filmi, jos sä et tietäisi sitä. Sä pistät sen vaan pyöri. Mutta niin kuin, ei tää nyt huono elokuva sinänsä ole, että sanotaan näin, että 2,5 tähteä tai heikko 3 tähteä tälle Sleeplessille. Ja no ihan siis Argento Perfectionista tää on varmasti pakko hankita ja siis ei tästä varmaan julkaisu enää parane. Tää oli kans 4K, mikä oli musta tosi siistiä. Hei, slipcoveri on aika jees kyllä. Ei mulla ole mitään paskaa sanottavaa tästä kyllä. Mutta joo, ja hei, se vielä pitää mainita. Tässä oli ihan sikana haastatteluja. Siis varmasti enemmän kuin 2 tuntia. Tässä oli muun muassa Claudio Simonetti ja sitten oliko tässä Sergio Stivaletti, siis toi efektimiehen ja näiden näyttelijöiden haastatteluja. Mutta tiedättekö mitä? Ei, mä jätin ne katsomatta. Siis siinä kaikki puhuu italiaa ja se on englanniksi tekstitetty. Ehkä joskus voin katsoa, mutta en nyt pitäisi hengitystä sen puoleen, koska siis ei vaan yksinkertaisesti ole aikaa katsella niin tuntikausia jotain haastattelua. Ja varsinkin vielä jotain niin ihan nobody-näyttelijöitä. Niin joo, minä aloitin näyttelijän sen takia, koska isäni ja äiti olivat myös näyttelijöitä. He tapasivat Viennässä 1956. Niin kuin, okei, olisi niinku, joo, se on cool, kun on niinku näyttelijöiden haastattelu, mutta nämä yleensä nämä Vinegar Syndrome haastattelut, ne alkaa just, se on koko elämän tarina niinku, se on ihan kiva. Ja sitten tää on tärkeitä dokumentteja, että saadaan tallennettua niinku ihmisen elämästä näinkin iso pala, mutta niinku, vittu, ei nyt pystynyt katsoa, ei nyt riittänyt aikaa, että sori vaan Vinegar Syndromen äijät, mutta niinku, se on ihan kiva tietää, että ne on siellä arkistossa sitten. Tää ei ole niinku niinku negatiivinen asia, että on liikaa ekstroja kyllä, että en mä siitä valita kyllä. Sitten Troma-elokuva, ja tää oli just sillain, niinku, jos katsoitte sen Videotalk Vinegar Syndrome unboxauksen, tilatkaa muuten se englanninkielinen kanava sitten, niin pistä linkkiä tohon, niin siinä jo sanoin, että ei vittu, ei kyllä yhtään kiinnosta. Mä oon joskus nähnyt tän Romeo ja Juliet ja just vähän aika sitten kattelin saatana se hevon paskaton Sergeant Kabukimen NYPD, niin tää ei ollut kyllä niinku mikään niinku semmonen, mitä mä odotin innolla. Typerän näköinen sliparikin. Tää tulee vähän myrkky mieleen. Tää on just tämmönen myrkkykansi. Eikä tääkään kansi ei kyllä mun mielestä mikään, tiedätkö, mestariteos on kyllä. Tää on muuten se, mun mielestä Future-filmin DVD:ssä tai tätä ei muuten tainnut olla DVD:llä ollenkaan. Vai onko? Nyt en ulkoa muista, mutta sen mä ainakin muistan, että siinä VHS:ssä on tää kansi kyllä Future-filmiltä. Mä taidan pistää tän kannen tähän päälle, että on vähän erilaista siinä sitten. Mutta siis kuten nimestä voi päätellä, niin siis tää on Troma-tiimin Troma Filmsin tämmönen oma tulkinta tästä William Shakespearen Romeo ja Julia näytelmästä. Kyllä te varmaan tiedätte se, että mä en ole
eläessänikään kyllä niinku katsonut mitään William Shakespearen näytelmää kyllä, mutta niinku se, että kaikki nyt varmaan osaa ainakin nimeltä tietää Romeo ja Juliet, niin tää nyt tekee parodiaa vähän ylipäänsäkin niinku tämmöisestä niin Victorian, tai miksikään aikaa sitä edes sanotaan, kun on Shakespeare heittää tämmöistä niin to be or not to be, not to be. Näistä tekee vähän parodiaa ja varmaankin samoja yhtymäkohtia tähän tarinaan sitten on, mutta tässä on se erotuksena se, että niinku vaikka tässä nyt quottaillaan tämmöisiä niinku Shakespeare-juttuja ja tällä, niin tässä on tosi paljon niinku panemista. Siis oikeasti tässä on yllättävän paljon panoja ja siis niinku tissiä ja niinku tosi paljon alastomuutta. Siis sillä joo ei nyt Troma-elokuvat mitään lastenfilmejä yleensä ole kyllä, mutta niinku, siis mä olin sellainen, että vau, että tää on niinku borderline, tiiäksä, niinku, jo niinku softcore ja pornoelokuvan välillä kyllä, että siis sen verran se. Ja hei, tää ei ollut kritiikki, tää oli okei, yes. Yes. Ja sitten tässä on tietysti paljon kiroilua ja paljon typeriä hahmoja ja sitten myös niin kuin, siis aika verisiä kohtauksia ja huonoja special effectseja kyllä. Joo. Mitäs tässä nyt oli gore-kohtauksia? Yhden äijän pää niin kuin lyötiin telkkari sisään ja sitten pistettiin virrat päälle, niin se pää räjähti. Ja sitten oli lävistyksiä, ne taisi olla ihan aitoja lävistyksiä kyllä. Ja sitten tämmöisiä niin kuin muodonmuutosefektejä, että se joi sitä jotain myrkkyä, että se muuttuu joku porsaan näköiseksi se muija, ettei se haluaisi mennä naimisiin sen kanssa. Ylipäänsä tämä niin kuin yleisilme tässä, jos missään Troma-elokuvassa. Tää on hirveän tämmönen groteski elokuva, tiiäksä, niin visceral ja groteski. Ja tää ehkä vähän vähentää sitä semmoista niin Troma-tyylistä huumoria, mikä on kyllä ihan hyvä asia jopa, mutta siis Toxic Avenger on ylittämätön Troma-elokuva. Siinä on se oikea määrä huumoria ja sitä niin kuin gorea ja kauhua. Näin, ja Troma ei ole ikinä päässyt samoihin, mutta tämä on vähän erityylinen elokuva. Tämä ei yritä olla niinku kauhukomedia, vaan tämä on tämmönen, no, avant-garde, groteski rakkaustarina näin. Ehkä niinku semmonen voidaan heittää siihen, joo. Mutta niinku, no siis vittu, verrataan Sergeant Kabukimaniin, niin tää on vittu Stanley Kubrick, aina mä puhun Stanley Kubrick mestariteos, mutta verrattuna niihin tää on Stanley Kubrickin mestariteos, niinku vittu ei saatana, ei pysty kattoon sitä Sergeant Kabukimania. Ja mä tiedän, että Romalla on paljon vielä semmosia paskoja, mitä mä epäilen, että nämä on nyt pistämässä kaikkia näitä näitä Troma-filmejä pihalle 4K:na, koska se oli 4K Kabukiman ja sitten tää on kans 4K. Mutta joo, siis verrattuna niihin, siis niinku, kyllä tää nyt aika hyvin mun mielestä ränkkää Troma-elokuvissa. Sanottakoon näitä, näin niin heittämällä voisi heittää, että tämä on Troman omasta tuotannosta nyt tällä hetkellä, mitä mä nyt muistelen. Tämä saattaisi olla jopa kolmanneksi paras. Ensimmäinen olisi Toxic Avenger, sitten olisi Clash of Nukem High ensimmäinen. Sitten tämä saattaisi tulla seuraavan, mutta niin kuin, hei, älkää alkaako mua niin kuin lainaan tästä väitteestä. Don't quote me on that, koska niin kuin, mä en ole nyt hetkeen näin, mä en ole ikinä pitänyt mitään Troma-filmin maratonia. Hyvin sekalaisittain on nähnyt niitä. Yksi mikä tulee mieleen kanssa, mikä ehkä voisi olla niin kuin ihan ok, niin se Tromas War kyllä, että siinähän oli paljon ammuskeluja ja räjäyttelyä ja näin, niin ehkä ne pistää sen ensi vuonna sitten tää Vinegar Syndrome ulos, mutta ei me nyt välttämättä toivo kyllä yhtäkään tätä Troma-elokuvaa, että pitäisi tulla 4K. Mähän on 2,5 tähteä tälle filmille ja vihkolle tietysti sitten täydet kympit sitten siitä, vaikka onkin vähän myrkkylehden näköinen, joo. Kyllä. Pistäkää muuten kommenttia, jos olette nähnyt mitään näistä leffoista ja aiotteko katsoa ja herättääkö tämä mielenkiinto ja ylipäänsä onko nämä kiinnostavia asioita kuulla Vinegar Syndromen elokuvista. Sitten oli tämmönen True Crime Triple Ripper. Tää ei olekaan varsinaisesti Vinegar Syndromen julkaisu, vaan tää on Agfa. Eli Agfa ei ole German Agfa paskarunkku kasetti, vaan tää on American Genre Film Archive. Ja nehän on tehnyt pitkän linjan, julkaissut kaikkea kummallista settiä. Ja jos Vinegar pistää kummallista settiä, niin siis Agfa voi sanoa hyvin, että hei, hold my beer. Koska niin Agfalla vasta kummallista settiä on. Nämä on just näitä, tiiäksä, mistä ei ikinä kukaan kuullutkaan. Ja niitä, mitä on näytetty jossain, tiiäksä, hämäräperäisillä Grindhouse-teattereilla sitten ja tämmöisiä
kummallisuuksia. Nämä ei välttämättä aina edes elokuvia, saattaa olla esimerkiksi dokumentteja. Mutta hei, tämä ensimmäinen elokuva tässä Triple Ripperissa oli semmoinen kuin The Sadist, a.k.a. Sweet Baby Charlie. Tämä perustuu siihen samaan tapaukseen kuin toi Terence Malickin Badlands, eli semmoinen äijä kuin Charles Starkweather ja hänen tyttöystävänsä Karel Fugate. Ne oli siis oikein elämän tämmöisiä niin kuin karkureita, jotka joutui sitten lain kanssa kahnauksiin ja tappoi sitten ihmisiä siinä. Ja tämä elokuva Shadist sijoittuu semmoiselle huoltoasemalle. Eikö se ollut huolto? Joo. Johon sitten tämmönen porukka ajaa sitten tankkaamaan ja siinä on niinku 2 miestä ja 1 nainen. Ne on myös jokin baseball-peliin sitten. Ja ne ei tajuakaan sitä sitten, että tää justiin Charles ja Karel on sitten tappanut kaikki siellä huoltoasemalla ja sitten ne alkaa sitten piirittää näitä ja seuraa semmonen niinku justiin tämmönen intensiivinen 90 minuutin tämmönen, tai 80 minuuttia suurin piirtein tämmönen vähän niinku panttivankitilanne siinä sitten, että siinä vähän niinku tiedätkö, vähän niinku ahdistellaan ja on koko ajan tämmönen väkivallan, vähän tämmönen Last House on the Left-tyylinen systeemi alkaa siinä sitten. Ihan hyvä ja mun mielestä tää pääjätkä, se on Arch Hall Jr., mikä jotkut voi muistaa ehkäpä elokuvasta Ega. Niin, siinä se näyttelee sitä jo hullua tappajaa ja se jotenkin vetää niin yli koko ajan, että sitä on niinku suorastaan herkullinen katsella. Tää oli mustavalkoinen elokuva ja itse asiassa ajankohtaansa nähden yllättävän väkivaltainen elokuva. Eli 63 oli tehty tää elokuva kyllä ja ihan mielenkiintoinen tuotos kaikin puolin. Kyllä mä 3 tähteä annan sille. Sitten Triple Ripperin seuraava oli The Other Side of Bonnie and Clyde vuodelta 1968. Tää oli vaan tunnin mittainen ja tää oli värielokuva. Ja tää ei ollut siis elokuva, tää oli ihan niinku dokumentti Bonnie ja Clyden näistä seikkailusta. Hauskaa tässä oli se, että lopussa se yksi äijä niin sanoi, että joo mä oon Bonnie ja Clyden kaveri ja sitten haastateltiin siinä ja sitten se oli niin kuin valheenpaljastus kojeessa siinä sitten, että ei se puhu paskaa, mutta niin kuin muuten, no mitä mä nyt voin sanoa, dokumentti Bonniesta ja Clydesta, ihan mielenkiintoista, I guess. Mutta Triple Ripperin viimeinen elokuva sitten oli The Zodiac Killer Noir, eli mustavalkoinen versio tästä The Zodiac Killerista. Eli tämähän on mulla kyllä löytyy Aquan julkaisu siitä aikaisempi versio, se mikä on ihan värielokuva ja tämä on siinä mielessä tosi mielenkiintoinen elokuva, että tämä kuvattiin sen takia, että tämä hermostuttaisi oikein elämän Zodiac Killeri, että se niin kun tekisi jotain harkitsematonta ja jäisi kiinni. Eli tässä periaatteessa niin kun kertoo niin Zodiac Killeristä ja se niin parhaan mukaan niin yritetään uskottaa, että tämä on Zodiac Killer, mitä se oikeasti tekee. Esitetään se sellainen vähän mamman poikana ja mä en muista mikä se oli, siis vähän niin kuin sellainen nynneröneen mamman poikana ja siis sellainen saamattomana äijänä, tiedätkö, näin. Että niin kuin, aika mielenkiintoinen konsepti. Eli siis niille, jotka ei tiedä, niin Zodiac Killer oikeasti terrorisoi sitä San Francisco-aluetta silloin just näihin aikoihin, kun tämä on tehty, eli 71, ja sitä ei muista, ei sitä saatu ikinä kiinni, niin että ei vielä tänäkään päivänä tiedä, että kuka se oli sitten ja mikä se motiivi siinä oli, mutta tämä on ainoa elokuva mun tietääkseen, mikä on tehty sitä varten, että saataisiin oikein elämä sarjamurhaaja kiinni sitten jo. Niin. Joo, ihan hauska paketti kyllä. Mä annan tuolle Zodiac Killerille 3 tähteä kyllä. Ja paketille tietysti niin kun, ehdottomasti niin annan kyllä niin kun, täyden 10, koska nämä Aquan collectionit on aina hyviä. Mutta tietysti tietäkää se, että tämä vaatii sitten jo vähän niin kun syvempää kokemusta näistä alan filmeistä niin sanotusti. Joo. Sitten oliks täällä vielä? Kyllä on. Yes. Elikkä tätä odotteli innolla. Elikkä tää on hongkongilainen elokuva, siis kiinalainen elokuva. Men from the Gutter vuodelta, oliks tää 83. Ja tän on ohjannut sama äijä kuin toi Story of Freakin on ohjannut, eli se on semmonen äijä kuin Choi Nang, nyt on taas semmonen niin, Ngai Choi Lam.
Story of Rickin ohjaaja. Tää on varmaan se aika lailla ensimmäisiä filmejä. Se on tehty tuolla Shaw Bros elokuvayhtiölle, eli se Kung Fu-yhtiö. Niin tää on sitten toi Vinegar Syndrome Archive, ja sen numero on 058, eli se on tämmönen alalabeli sitten tällä Vinegar Syndromella, eli löytyy kaikki hyllystä. Näissä on aina tää käsin numeroitu, tai no nykyään se ei ole enää käsin numeroitu, koska ne tulee muoviin sisällä. Tää on numero 2717 mulla sitten 5000 sitten jo. Niin, tämä elokuva kertoo sitten hieman ehkä sekavan tarinan, siis siinä on joku, vittu nyt mä jopa unohdan täältä, siis joku tämmönen jätkäporukka, mikä tekee pikkurikollisia, sitten siellä on kyttä, mikä haluaa saada sitten mafiabossin kiinni, ja näiden tarinat vähän niinku nivoutuu siinä pikkuhiljaa tällä, ja tää oli tosi niinku tämmönen, en mä tiedä, oliko mä väsynyt tai jotain, ei niinku yhtään niinku mennyt päähän tää juoni, että tää tuntuu, että tää on niinku tosi laahaava siinä alussa. Mutta sitten kun tässä oli actionia, ne oli todella hyvin tehtyä. Ja sitten tosi vaarallisen olosia stuntteja. Se on semmoinen kohtaus, kun äijä roikkuu jostain, se on semmoinen niinku, semmoinen säkkiä niinku semmoinen verkko täynnä ja se hyppää siinä ja ampuu haulikolla sen poikki sen piuhan siitä, että se niinku se säkkiverkko niinku käyttäytyy kuten niinku tämmönen romutuspallo, tai miksei se sano wrecking ball, että se osuu sen johonkin pieneen hökkeleen siellä varastolla tällä. Ja just tämmösiä, ja siis niinku äijä tippuu parvekkeelta, ja en mä nähnyt mitään turvaköyttä siinä kyllä. Tippuu parvekkeelta, sieltä saa kaiteesta kiinni ja tällä. Tippuu semmosia niinku, rakennustyö, niitä tämmösiä telineitä, niitä pitkin tippuu, se menee hajalla tällä. Vaarallisen näköisiä stuntteja. Just näin niin perusautolla yliajot tällä. Eli tää tosiaan ei ole mikään tämmönen 1800-luvulle sijoittuva kung fu-elokuva, vaan tää on niin ihan moderniin aikoihin sijoittuva elokuva, niin rikoselokuva. Ja siis tää on mun mielestä niin, nämä Shaw Brosit on parhaimmillaan, jos ne sijoittuu nykyaikaan, eikä siihen muinaiseen Kiinaan, niin ne on vähän sellainen nähtöinen. Niin ja tää oli vihko kanssa. Mutta siis niin kun, sanotaan tätä 3 tähteä, että niin kun, täytyy ehkä yrittää paremmin niin kun rekisteröidä seuraava kerran, mutta kyllä se vähän niin kun, liikaa juonta, mutta niin kun, hyvää actionia, kun actionia oli sitten näin. Ja odotan innolla, että mitä ne keksii toi Vinegar Syndrome seuraavasta Shaw Collectionista. Nimittäin siellä on tosi kummallisia elokuvia nämä Shaw Brosit, niin ne on tehnyt satoja elokuvia uransa tai sillä niin kun filmituotantoajalla, niin siis siellä on niin kummallisia tekeleitä välissä, että niin kun ei mitään järkeä kyllä. Että niin kun, toivottavasti tulee lisää näitä. Ja nythän Arrovilta tulee toi, jouluna tuli se Shawscope 3 ja se on täynnä näitä crazyjä filmejä. Oily Maniac vittu, Black Magic 1 ja 2 vittu. Sitten toi Super Ultraman ja kaikkea tämmöistä. Odotan innolla kyllä. Mutta joo, ei todellakaan kaikille ole nämä filmit. Sitten vielä yksi filmi on jätetty viimeiseksi. Joo, kyllä. Juhu. Elikkä katsokas tätä. Ruby, riivaa ja rakastaja satana. Riivaa ja rakastettu. Videotape Centeri julkaisu mulla on tässä ja suositusikäraja 20 vuotta. Ruby on gangsteripomo Jake Millerin lemmikki ja houkutuslintu, joka 30-luvulla joutuu monen teloituksen todistajaksi. Myös Rubyn rakastettu Nikki joutuu Jaken tapporyhmän teloitettavaksi. Ruby saakin kuurumökän lapsen Leslie, joka 16-vuotiaita alkaa käyttäytyä erikoisesti ja häntä tuntuu johtavan outo voima. 6 uhria, jotka kaikki ovat Jaken tapporyhmän jäseniä, tapetaan raasti. Siitä alkaa kauhujen yö kaikille. Joo, eli tämmönen niin mielenkiintoinen kauhuelokuva, mihin liittyy vähän tämmönen niin mafiabossi, joka on kuollut 30-luvulla, niin se palaa sitten 70-luvulla kuolleista sitten kostamaan tällä niin henkenä sitten. Käyttäen sitten tätä tytärtä niin kuin tällainen niin kuin aseenaan. Tämä on tavallaan vähän niin kuin tämmönen karrietyylinen premissi ja niin kuin, miksi se sanoisi? Tämmönen possession-elokuva kyllä.
Jaha, tässä nyt oli sitten 4K Ultra HD, mikä tupsahti sitten Vinegaarelta. Ja mä en ole ikinä nähnyt tätä Rubia, että olin odottanut, että pitäisikö toi katsoa. Ja olin kuullut, että tota on leikattu, että niin en sitten viittinyt katsoa sitä. Mutta nyt sitten oli kiva katsoa tää 4K Ultra HDlta. Ja onko se sitten sen arvoinen, että kun nämä kaikki vuodet oli odottanut sen katsomista ja pimittänyt sitä? No ei kyllä. Tää oli ihan tylsä paska. Tämä oli tosi tylsä elokuva. Eli siis idea on hyvä, mutta niinku, vittu, mitään ei tapahdu vittu. Niinku, ja siis kaikki nämä tappokohtaukset, nämä on niin leimejä kyllä. Ei, siis, mä katoin. Mä tein Videospace-velvollisuuteni. Samalla kun mä katoin tätä, mulla oli siellä läppäri, missä tää rippi oli siinä niinku. Ja mä aina kun tapahtui jotain, niin mä vertasin sitä. Mä en todellakaan huomannut yhtäkään leikkausta tästä Videotraken kasetista, joten mä vaihdoin sinne Videospaceen tiedot siihen, että niinku, ei ole leikattu. Tai no, että ei ole leikkauksia, vaikka se oli ennen siinä, että oli leikattu. Mä pistän linkkiä tuohon kuvaustekstiin, jos haluatte mennä katteleen sinne, mutta niinku, tää on ainakin mun mielipide, että tää on leikkaamaton tää VHS. Ja myös mun mielipide se, että Ruby oli tylsä paska kyllä. 2 tähteä. Niin se loppu oli tyhmä. Joo, siis se oli niin paskasti tehty ja siis se oli ilmeisesti, niin tää ohjaaja oli mielenkiintoinen, tää Curtis Harrington, joka on tehnyt paljon kaikkia filmejä, niin se oli tuossa haastateltu tässä Extralla, katsoin kaikki Extrat, niin oli haastattelussa siinä sitten ja sanoi, että joo se loppu ei, mä en tiedä kuka sen lisäsi siihen, mutta se loppu ei ollut mun tekemä, että siinä ihan selvästi jostain uima-altaassa kuvattu joku luuranko, mikä meni siinä, niin se oli niinku ihan hevon paskaa kyllä, että näin. Mutta joo, tulipahan nyt katsottua ja en voi suositella kyllä tosta. Tätä kyllä kenellekään. Jos mä nyt tästä setistä suosittelisin jotain jollekin jossain määrin, niin ja mä varmaan voisin Hammer-faneille suositella tätä The Man Who Could Cheat Death. Mut en mä nyt kyllä sanoisi, että kenenkään kannattaa rahoja tuhlata. Tiedätkö, niin kun, jos alkaa tilaileen tuolta, niin no ellei nyt ole Die Hard Argento-fani, niin siinä tapauksessa. Jos on Die Hard Troma-fani, niin sitten on, niin ei ole, siis nämä on parhaimpia julkaisuja, mitä varmasti näistä tulee ikinä olemaan kyllä. Niin kun, tai no, ainakin nähtävissä olevaan tulevaisuuteen tulee olemaan. Kyllä voin sitä suositella. Jos oot Sadist fani, niin voin sitä suositella. Jos oot Men from the Gutter fani, niin voin suositella. Mutta kukaan ei varmasti ole Ruby-fani, joten en sitä voi suositella kyllä sitten. Tuosta piti vielä sanoa ihan loppuun näin. Katselin nämä uudet tuoreet ekstrat haastattelut, mitä niiden tekijöitä oli haastattelu, mutta siis tässä on aivan törkeä määrä Legacy Extraa, eli jotain näitä laserdiskejä, ensimmäisiä DVDtä varten, Troman varten tekemiä extroja. Siis tässä on varmasti 4 tuntia ekstraa tai jotain, niin mä en nyt katsonut niitä, tiedätkö. Mä en jaksa edes kuunnella taustalla niitä Legacy Extroja, mutta siis jos haluaa tietää tästä elokuvasta, jos tää on sun suosikkielokuva kautta aikaa, niin tää on niinku semmonen paketti, mitä sä et todellakaan voi missata. Varmaan tässä on niin paljon tietoa kyseistä filmistä, ettei niinku mitään järkeä. Jep. Hei, kerro mulle, oliko hyvä video, haluatko kuulla lisää myöhemmin sitten Vinegar Syndromen julkaisuista. Nyt kiitän, että katselit ja mä lähden tästä nyt sitten katsomaan jotain leffaa. Moro!